Ihan turhaan tultiin tänne. Kohta meillä ei ole jäljellä lati. Tää tamma, mitä sä tässä lähdössä oot veikannut, niin se ei ole voittanut vielä kertaakaan. Tuskin se yllättää nytkään. Sä oot ihan oikeassa, Seppo. Meikäpoika veikkaa aina väärää tammaa. Tamma Energiaa Vermon loppusuoralla kun numero 5 Kevon Nopsanella lisää vauhtia. Toiseksi 9 Starlight ja turvan mitan siitä jää numero 9. Tällä kertaa sun tammas voitti. Maalissa ykkösenä Kevon Nopsa... Katso nyt. Kevon Nopsanella yllätti. No sitä tammaa ei kovin moni veikannut voittaa. Nopsanella. Juokse sinä Nopsanella päiväs annetun. Kotia on pitkä.